nyt halössä. Paranen pelata ehkä sillä matalammalla kierrellä. Se on normaali. Siltä raskoo tästä ketään. Eikö se kato akkuukin? Akku meni heti, kun ei tarvitse ilman nostaa, niin akku rupesi. Se punainen. Vähän parannusta, eikö se mitään parannusta? Ei se tee mitään. Eikö se niin paikallaan kuin äsken? Eikä se näköinen kierrottaa? Se on tuokin teillä kato. Mä pitää puita kattaa vielä, kato se pikku ja sattuu pikkusen olemaan asennossa, niin nyt panin sitten pitäisi tehdä paikalla. Ja sit kun jäti katot asentoa niin se jäti sinne jotenkin sykittämään ja nyt se on siinä hyvä. Eli mutta tuo sattuu tukutta olemaan vähän, ettei tää irti sykistä, kun saatiin akkumoitunteen. Niin se jääpi pulssittamaan, niin sitä ei onnistu siitä. Pitäisi olla syky. Nyt se kannattaa olla sillä, että jos se joku aaltava, niin käyttää manuaalilla takaisin ja nopeasti GPS-llä, niin sitten jääpi paikallaan. Pääsin kato sykystä. Eikö ole aika paikallaan? Kyllä ihan käsin. Hän on aurinko meni. Tässä nää. Onko se siinä kentässä nyt? Näkyykö se siinä? Näkyy se. Zoomaahan vähän se. No mulla on tässä tää lais, ettei täällä oikein zoomaa. Aha. Joo, nyt on kyllä paikallaan, voisi sanoa. No on pakko ottaa tää alas kohta, kun ei tiedä tuosta akusta varmaan. Siellä se lillu. Olisithan pistänyt vielä tuon lähettimen tähän eteen, niin jos nähnyt. Joo, vielä siinä. Näkyykö tässä? Näkyy. No näin. Siellä se lillu. Siellä se lillu. Aika hyvin kyllä toimii. Tää ne multikopterimiehet, niillä multeilla ajelee, kun tähän saa yksi roottorisiakin. Näyttäis toimivankin vielä. Saa nähdä miten se värinä nyt asettuu vaan. Ei tää näyttäis tärisevä. Sen ei pitäis mennä tuonne jalaksi hirveästi sen tärinä siitä linjasta. Toi vatkaus johtuu kyllä nyt ihan selkeästi akusta. Niin se on tuo akku ihan paikka. Nämä molemmat. Jos pitänyt ostaa ne tohtorilta ne 4000 tai ne yhdet akut, mitkä tulee niin. Osta uusia kenssejä, yksi ainakin saat sitä pari tähän ehkä vielä. 4000 tai joku 5000 milliamperia. Niin se kannattaa.